Hyvää aamupäivää ja tervetuloa takaisin webinaarin pariin. Tässä on vauhdikkaasti lähdetty käyntiin ja nyt siirrytään seuraavaan osioon, joka on varsin ainakin henkilökohtaisesti minulle kutkuttava ja kerron kohta miksi. Minä olen Arjen Vare, työskentelen tuolla sisäministeriössä strategiapäällikkönä, eli pikkasen ehkä pelastustoimen ulkopuolella, mutta kuitenkin siinä tiiviisti kyljessä. Nyt alkavan paneelin aiheena meillä on tosiaan, niin kuin äsken ehkä mainostin jo, hyvin mielenkiintoinen aihe, nimittäin tieto. Ja se, että mitä tiedolla saadaan, miksi sitä saadaan ja mitä sitten. Eli teemana meillä on tieto pelastaa. Mä lisäsin tuossa, kun me keskusteltiin panelistien kanssa tässä vähän etukäteen, niin mä sanoin, että no eikö se nyt ole, että tieto pelastaa maailmaa. Ja me oltiin kaikki yhtä mieltä siitä täällä studiossa ainakin, että kyllä se sen maailmankin pelastaa. Mutta lähdetään nyt siitä ainakin, että tieto pelastaa jotain ja lähdetään sitä tutkailemaan. No, miksi aihe nyt sitten on minulle kutkuttava? Uskon, että ehkä monelle muullekin. Me ollaan sisäasiainhallinnossa ja miksei muutenkin laajemmin valtionhallinnossa ja hallinnossa ylipäätään puhuttu tietojohtoisuudesta ja siitä, että miten siellä on ikään kuin se tavallaan se seuraava tehokkuuden ja paremman toiminnan avain. Ja näin varmasti monella tavalla onkin. Toisaalta me ollaan puhuttu siitä hirveän pitkään. Ainakin kaikki se 10 vuotta, mitä minäkin olen ministeriössä ollut, on puhuttu tietojohtoisuudesta. Samaan aikaan me nähdään, että yksityisellä sektorilla ja kuluttajakentässä kaikki puhuu datasta. Data sitä, data tätä, data toista ja kolmatta ja neljättä. Ja ehkä on semmoinen ihan perusteltu kysymys kysyä, että tullaanko me tässä vähän jälkijunassa näissä julkisia palveluja tuottaessamme ja ehkä millaisia askeleita meidän on syytä ottaa, mitä sieltä datasta, mitä sieltä tiedosta oikeastaan loppujen lopuksi saa ja mihinkä suuntaan sillä mennään. Jos me mietitään sitä kansallista viitekehystä ja tavallaan turvallisuutta ja sisäistä turvallisuutta laajasti, niin viimeiset ehkä 5 vuotta suurin piirtein ollaan käytetty aika paljon aikaa ja voimavaroja siihen, että me ollaan rakennettu tämmöistä, hienosti voisi sanoa, että tietoarkkitehtuuri, mutta käytännössä ihan sitä, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan turvallisuudesta, minkälaisia erilaisia osa-alueita siinä on. Toisaalta meillä on se arjen turvallisuus, eli se, että kuinka paljon tapahtuu, kenelle ja missä. Nimenomaan tämmöisiä toistuvia tavanomaisia. Puhutaan häiriöistä, onnettomuuksista, rikoksista. Te tunnette ne kaikki varsin hyvin. No sitten toisaalta, ja se on niinku yksi tulokulma ja varsin ihmislähtöinen tulokulma. Toinen tulokulma ehkä siihen asiaan on sitten taas se meidän hallinnolle tyypillinen tarkastelukulma. Eli ikään kuin meidän palvelua ja palvelutasoa kuvaava tilanne. Eli se, että kuinka nopeasti ollaan hälytystehtävällä paikalla, paljonko niitä hälytystehtäviä on, montako turvallisuusviestintätilaisuutta meillä on ollut ja niin poispäin, paljonko ehkä ollaan käyty tekemässä tarkastuksia. Eli semmoisia, mitkä kuvaa meidän tekemistä. No silläkin on tietysti ehkä semmoinen ihmisiin liittyvä ja keskeisestikin liittyvä tulokulma, nimittäin se kuvaa sitä, että miten ne ihmiset niitä palveluja saadaan. Siis meille organisaationa kertoo, että mikä meidän suorituskyky on, me sanotetaan sitä sillä tavalla, mutta sitten toisaalta ihmisille ihan käytännössä, että millaista apua saa, kun sitä apua tarvitsee, tai ehkä millaisia ennaltaehkäiseviä palveluja saa jo ennen kuin sitä apua siinä hätätilanteessa saattaa tarvita. Ja nämä on ehkä 2 vähän eri asiaa, eli tavallaan kenelle tapahtuu, mitä tapahtuu, kuinka usein, ja sitten toisaalta, että kun tapahtuu, mitä sitten, plus sitten nämä meidän muut ehkä tavallaan suorituskykyä ilmentävät asiat. No sitten 3. ulottuvuus on ehkä vaikeammin hahmotettavissa, mutta toisaalta sitten taas pelastustoimella ehkä vahvimmin näpeissä, eli vakavat ja laajat häiriöt. Eli tämmöistä, mitä me ei voida koskea tai nähdä, että nyt se nousi tai nyt se laski, ainakaan jos me puhutaan riskimaailmasta, eli kuinka todennäköisesti jotain tapahtuu tai ei tapahdu. Ja sitten toisaalta siihen liittyvä varautuminen, eli ikään kuin semmoinen riskipotentiaali. Sitä tietysti meidän on tärkeä kuvata, siinä esimerkiksi riskiarviotyö on hyvin keskeisessä asemassa. Okei, no tällä tavalla me pystytään ehkä jäsentämään vähän sitä meidän todellisuutta, mutta kuitenkin sitten sen ulkopuolelta tulee ehkä niitä erilaisia palloja ja erilaisia haasteita, ja ne liittyy ilmiöihin. Ja nämä ilmiöt ehkä luonteeltaan on sitten sellaisia, että ne vaikuttaa
kaikkiin näihin? Puhutaan vaikkapa väestön ikääntymisestä esimerkiksi. No millä tavalla se vaikuttaa? No se vaikuttaa esimerkiksi sillä tavalla, että meillä onnettomuuksille altis tai ehkä onnettomuuksille hauras toimintakyvyltään tai heikentyneesti toimintakykyisten ikäihmisten määrä tulee kasvamaan. Eli se vaikuttaa suoraan siihen, että mitä tapahtuu, kenelle tapahtuu, koska tapahtuu, siihen arjen turvallisuuteen. Mutta olenpa kuullut, jälleen ehkä pelastustoimi on hyvä esimerkki siitä, olenpa kuullut, että se vaikuttaa myös sillä tavalla, että jossain paikoissa se, jonka pitäisi mennä tekemään sitä savusukellustehtävää, alkaa itsekin olemaan ehkä siellä vähän lähestymään korkeaa ikää. Eli se vaikuttaa jo siihen meidän palvelun tuotantoon, tämä tämmöinen ilmiö, maailma. Ja sitten tietysti vakavista ja laajoista häiriöistä tiedetään, että vaikkapa tämä pandemia niin on kovin eri tavalla kohdellut ja kohtelee ikäihmisiä kuin sitten nuorempia sukupolvia. Eli nämä ilmiöt on siellä taustalla, vaikuttaa siihen, että mihin maailma on menossa ja toisaalta vaikuttaa siihen, että millainen toimintaympäristö meillä on. No, miten me otetaan nämä hanskaan? En mä tiedä, onko mä maalannut suuren haasteen meidän panelisteille tässä näin, mutta en mä tiedä, voidaanko me siltä oikein niin kuin strutsin lailla myöskään piiloutua siltä haasteelta. Mä uskon, että ja tiedänkin, että meillä on tehty aika hyvää työtä tämän hanskaan ottamiseksi tämän hankkeen aikana. Ja meillä on iloksemme täällä koko joukko asiantuntijoita kertomassa sitten siitä, että miten me edetään näiden asioiden kanssa, miten me saadaan se tieto hanskaan, miten me puristetaan siitä se kaikki hyöty irti niin meidän omille organisaatioille kuin sitten niille ihmisille tuolla ulkona. Eli sen pidemmittä puheitta ehkä otetaan tämmöinen nopea esittäytymiskierros ensin täältä studiosta ja meillä on sitten linjoiltakin muutama asiantuntija, mutta olkaapa hyvä studion asiantuntija. Eli Jaana Määttälä ja olen työskennellyt pelastustoimen talouteen ja henkilöstöön liittyvien asioiden kanssa. Ottinen Marko, erisasiantuntija siviilivalmiusyksiköstä, pelastustoimen materiaalisen varautumisen ja huoltovarmuuden hanketta ja yksi osa siinä on ollut materiaalisen tietojärjestelmän sisäselvitys. Pauliina Kopra, suorituskykyhankkeessa pelastustoimen asiakkuustyö ja asiakasymmärrys on ollut mulla työpöydällä. Joo, mä oon Tiina Etelä-Lahti. Ja mä oon suorituskykyhankkeessa tehnyt työpakettia 3, eli tietoperustan päivittäminen ja uudistaminen. Loistavaa, kiitoksia. Sitten meillä pitäisi linjoilla olla Heidi tai Alisa, kuka nyt ensimmäiseksi kerkeskään kuvaa. Heidi kutsuttiin ensin. Heidi, ole hyvä. Joo, tervehdys kaikille ja Heidi Huuskonen, kehittämispäällikkö Etelä-Karjalan pelastuslaitokselta ja tutkijataustalla täällä askartelen näiden tiedolla johtamisen asioiden parissa ja tänään täällä puhumassa sitten tästä toiminnanohjausjärjestelmäkytkennästä pelastustoimen palvelutuotannon tehokkaaseen hallintaan. Ja kiva olla täällä. Kiitos ministeriölle kutsusta. Kiitos ja lämpimästi tervetuloa sinulle ja toki kaikille teille sieltä linjojen päästä. Ja seuraavaksi minulla kuvassa näkyy Alisa. Heippa vaan ja tervetuloa. Hyvää huomenta vaan kaikille ja terveisiä oikein lumisesta Kuopiosta. Alisa Puustinen pelastusopistolla erikoistutkijana työskentelen ja mulla on sellainen toimiala täällä kuin muuttuva toimintaympäristö. Eli itse ajattelen sen, että miten pelastustoimi liittyy yhteiskuntaan ja miten yhteiskunta liittyy meihin. Näistä näkökulmista lähestyn minä tänään tätä tiedon kanssa toimimista ja niin kuin Heidikin tuossa sanoi, niin tutkija tietenkin, että eikä meillä muuta vaihtoehtoa ole kuin todeta Heidin kanssa, että tutkitulla tiedolla tätä hommaa pitäisi eteenpäin viedä. Mutta jatketaan tästä. Kiitos. Loistavaa. Kohta pääset Alisa vastailemankin grilliin niin ei sentään Kurosen grilliin, mutta täältä studiosta ainakin pikku grilli pistetään pystyyn. Meillä pitäisi olla vielä linjojen päässä Mika. Toimikohan yhteydet ja oletko kuulolla? Toivottavasti toimii, ainakin tänne kuuluu oikein hyvin. Hyvin näkyy ja kuuluu. Mahtavaa. Joo, tervehdys vaan täältä meikäläisenkin ruudun toiselta puolelta. Mä oon tuossa ollut Heidiä saamassa häneltä apua, sekä toivottavasti on pystynyt häntä auttamaankin hieman. Meillä on mahtava työryhmä tuossa ollut, 10.4-hankkeessa ollut pystyssä, ja toiminnanohjausjärjestelmä ollaan mietitty, miten se voisi pelastustoimea avittaa ja koitetaan vähän sanottaa sitä nyt tämän paneelin aikana, niin tosi mukava olla mukana ja saadaan varmaan hyvä keskustelu aikaiseksi. Lämpimästi tervetuloa ja ei tokikaan vähäisimpänä, mutta tällä kertaa viimeisimpänä Janin pitäisi vielä olla linjoilla. Saammeko kuvaa ja
ääntäkin vielä, jos saadaan, niin sitten ollaan loistavassa tilanteessa. Tervetuloa, Jani. Joo, kiitos. Ja minun nimi on Jani Kanerva ja riskienhallintapäällikkö Etelä-Karjalan pelastuslaitokselta ja 10.4-hankkeessa. Ja keskeisesti ollaan tuossa soten eli eksoten ja pelastuslaitoksen kanssa tehty täällä jo vuosien ajan yhteistyötä ja tietynlailla tämmöisen niin tiedolla johdettuun ja tiedolla ohjattuun palvelutuotannon kehittämiseen. Nyt on tässä toki tästä toiminnanohjausratkaisun soveltamisesta pelastuslaitostasolla ja ylipäätään pelastustoimissa niin on tässä viety eteenpäin. Kiitos. Loistavaa, kiitoksia ja tervetuloa, Jani. En malta olla kommentoimatta taustakuvaa, että olet selvästi trooppisemmassa ympäristössä ja me kaikki muut voitaisiinpa vaihtaa paikkaa. Ihan kotiympäristössä. Juuri näin. Eli teet todella kaukaa etätöitä. No joo, tekniikka on hienoa. Loistava juttu. Meillä on tänään semmoinen formaatti, että kun meillä on suuri joukko asiantuntijoita, paljon asiaa, niin pyydän pitämään puheenvuorot tiiviinä. Meillä on vähän käsikirjoitettuja kysymyksiä, mutta teillä on varmasti niihin hyvät vastaukset. Yritetään saada semmoinen mahdollisimman kattava näkymä ja kuva tästä erittäin mielenkiintoista aiheesta. Samalla yleisölle ehkä muistutuksena, että chatti on auki ja toimii ja sinne voi keskustelun aikana laittaa viestejä. Me pyritään sitten ehkä enemmänkin tuolla loppupuolella poimimaan sieltä niitä kysymyksiä tähän keskusteluun mukaan. Mutta niin kuin äsken lupailin grillata Alisa, en tiedä onko grilli, mutta ehkä tämmöisellä kysymyksellä, eli kun nyt sitten, ja ehkä vähän esitinkin sen jo, eli minkä takia meidän nyt ylipäätään pitäisi olla kiinnostuneita tämmöisen niin kuin kansallisen tason toimintaympäristöanalyysistä? Mikä se on ja mitä merkitystä sillä on? No tähän varmaan voisi nyt semmoisen hämmentävän yksinkertaisen vastauksen antaa, että koska muuten näistä hommista ei tule yhtään mitään. Eli ja sä esitit ehkä sen kysymyksen ja vastasitkin Ari siihen omassa puheenvuorossasi jo melko lailla. Ja itse asiassa myös ihan ensimmäisenä, kun aloiteltiin tätä aamua, niin oli aivan erinomainen video meille, jossa mun mielestä todella hienolla tavalla nostettiin jo siinä esille se, että minkä takia meidän täytyy olla kiinnostuneita myös kansallisella tasolla toimintaympäristön tilasta. Mä johtamisen tutkijana olen aina sanonut sitä, että jos meinaa jotain johtaa tai on johtavinaan, niin olisi hyvä tietää, mitä on johtamassa. Ja mun mielestä tämä pelastustoimi ja kaikki itse asiassa, mitä yhteiskunnassa tehdään, niin kiteytyy tähän, että mitä ikinä me tehdäänkään, niin meidän olisi hyvä tietää, että miksi me ollaan sitä tekemässä ja millaisessa toimintaympäristössä me toimitaan, jotta me osataan poimia oikeat työkalut oikeaan aikaan käyttöön silloin, kun niitä tarvitaan. Ja tietysti kun osa varmaan kuulijoistakin ehkä tietää, että mä olen tämmöinen kompleksisuusteoreetikko ja katselen asioita verkostojen ja kaiken maailman yhteenkietoutumisen näkökulmasta, niin tästä tulee se toinen puoli, miksi meidän täytyy tietää, mitä yhteiskunnassa tapahtuu kansallisella tasolla. Me ei toimita tyhjiössä eikä yksin, vaan kaikki meidän toiminta pelastustoimessa kytkeytyy myös kaikkien muiden toimintaan, ei ainoastaan eri viranomaisten toimintaan tai turvallisuusviranomaisten toimintaan, vaan aivan kaikkien. Lähtien ihan siitä vauvasta vaariin joka ikisestä kansalaisesta ja sen takia varmaan Pauliina kertoo meille asiakasymmärryksestä ja tämän tyyppisistä teemoista. Mutta kyllä mä olen vakaasti sitä mieltä, että se toimintaympäristön tilan, ennakoinnin ja sen ymmärtäminen, niin se luo pohjan kaikille meidän toiminnalle. Et ilman sitä me ollaan tyhjän päällä. Niin, eli ehkä jos tiivistää, että ihmisiä varten, yhteiskuntaa vartenhan me täällä olemme, jolloin meidän täytyy sitä yhteiskuntaa ymmärtää. No sitten siirrytään tänne studioon ja ehkä vähän lähemmäksi jo konkretiaa. Seuraava kysymyksen esittäisin Tiinalle liittyen oikeastaan siihen, että no nyt kun pelastustoimen tietoperusta on päivitetty ja päivitetään, niin mitä tämä päivitystyö ja uudistamistyö, mitä se sitten pelastaa? Joo, kiitos kysymyksestä. Tosiaan suorituskykyhankkeen aikana samaan aikaan, kun tämä muiden työpakettien työ edistyi niin kuin sen sisällön ja substanssin osalta, niin keräsin siinä samalla sitten tietoa heiltä ja sekä myös koko siinä aikaisemmasta tutkimuksesta tietoa semmoista tietoperustaksi, jotta niin kuin voidaan nähdä, että missä ollaan tällä hetkellä ja mitä kenties meiltä niin kuin vielä puuttuu. Ja se, miten se
liittyy juuri tähän niin kuin Alisan mainitsemaan niin kuin toimintaympäristöön ja kompleksiseen ympäristöön, on se, että meidän pitää nähdä se tietojen vuorovaikutus. Eli se, että miten toimintaympäristö vaikuttaa siihen itse toimintaan ja sitten taas toiseen suuntaan niin kuin ennakoida asioita. Ja sitten kun on se niin kuin semmoinen jäsennelty ja ryhmitelty kokonaisuus olemassa näistä tietotarpeista ja tiedoista, niin sitten voidaan myös nähdä se, että mitä meillä puuttuu ja mihinkä sitä tutkimus- ja kehittämistoimintaa olisi hyvä kohdentaa, jotta saadaan siitä paras mahdollinen hyöty esiin. Ja sen jälkeen, kun saadaan sitä kohdennettua ja syvennettyä tietoa, niin oikeastaan sitten tämä niin kuin toimintatapa lähtee parantamaan ja pelastamaan maailmaa sillä, että voidaan tehokkaammin niin kuin kohdentaa toimenpiteitä, voidaan ennakoida tehokkaammin ja oikeita asioita. Eli voidaan ehkä jollain tavalla puhua vähän semmoisesta nelikentästä, semmoisen jäsentämisestä, että on tiedetyt tiedot ja tiedetyt tietämättömät, known knowns, known unknowns ja niin poispäin. Eli nyt on tehty semmoinen kartoitus, missä on tavallaan niin kuin ehkä selvitetty, että mitä me tiedetään, mitä me ei tiedetä, mitä meidän pitää tietää vielä joo, lisäksi. Kyllä, tähän on niin kuin tähdätty. Joo, äärimmäisen mielenkiintoista. No mä mainostin tuossa ehkä noita ihmisiä ja ihmisten merkitystä. Ja täällä asiakaskin taidettiin mainita ja varmasti on ihan keskeisimpiä lähteitä sille meidän toimintaympäristöanalyysille. Mutta miksi se asiakastieto on tärkeää? Mitä me heiltä tarvitsemme? Eikö meillä nyt ole sitä viisautta, kun ollaan siellä tehtävillä ja luetaan kirjoja, luetaan uutisia ja seurataan sitä toimintaympäristöä? Mihin me niitä asiakkaita tarvitaan? Jos Pauliina vaikka ensimmäiseksi vastaa tähän. No joo, Alisa ja sinä jo vastasittekin vähän siihen, veitte sanoi suusta, mutta siis asiakasta vartenhan me sitä työtä tehdään ja just sitä yhteiskunnan turvallisuutta varten. Ja jotta se Suomi olisi niin kuin kaikissa oloissa, kaikissa tilanteissa, kaikille ihmisille turvallinen ja kriisin kestävä, niin tarvitaan niin kuin laaja-alaisesti ja monipuolisesti kerättyä tietoa asiakkaidenkin tarpeista ja toiveista ja huolista. Sitä tarvitaan siihen, että me voidaan kohdentaa ne palvelut, niin kuin oikeat palvelut oikea-aikaisesti niin kuin niitä tarvitseville. Ja kun yhdistetään sitten just erilaista tietoa, vaikka asiakastietoa ja toimintaympäristötietoa, niin tämä auttaa meitä sitten niin kuin kehittämään meidän toiminnan riskiperusteisuutta ja myös semmoista niin kuin ennakoitavuutta. Että voidaan niin kuin ehkä tulevaisuudessa sitten ennakoidusti kohdentaa niitä palveluita. Tällä hetkellä me ei oikein saada asiakastietoa, että meillä on satoja tuhansia asiakaskohtaamisia, kun mainitsit myös tuossa alkuspiikissä siitä, että on valvontaa ja turvallisuusviestintää ja pelastustoimintaa, mutta me saadaan vain murto-osasta palautetta. Me kerätään sitä hyvin passiivisilla kanavilla. Et meillä ei ole semmoista niin kuin aktiivista, ajantasasta tietoa niistä, että miten meidän palvelut koetaan ja miten niin kuin se oikeasti vaikuttaa sit siellä asiakkaassa ja yhteiskunnassa. Suorituskykyhankkeessa on kehitetty tämmöinen väestökysely ja väestösegmentointityökalu. Ja se on esimerkki siitä, että sillä saadaan niin kuin tämmöistä ylätason käsitystä siitä, että miten Suomessa, minkälaista niin kuin toimijuutta meidän asiakkaissa, meidän väestössä on ja minkälaisia asenteita siellä on. Ja sitten näiden ryhmille voidaan niin kuin paremmin kohdentaa sit sitä, että mikä viesti heihin uppoi ja mitä palvelua he tarvitsevat. Ja sitä sitten tulisi eri toimijoiden täydentää myös paikallisesti ja alueellisesti sitten niin kuin sillä paikallisella tiedolla Se auttaa sitten meitä lisäämään niin meidän toiminnan vaikuttavuutta kuin kustannustehokkuuttakin sitten ja sitten ennen kaikkea sitä toiminnan asiakaslähtöisyyttä. Voisi ehkä kiteyttää tässä välissä, että kaikille samaa ei enää riitä ja sitten välttämättä meidän ei ehkä kannata tarjotakaan kaikille samaa, vaan eri ihmisillä on erilaisia tarpeita, jotkut tarvitsee vähemmän, jolloin saadaan ehkä enemmän sieltä irti. Haluaako Heidi jatkaa tästä? Joo, kiitos. Oli hyvä puheenvuoro ja oikeastaan se, että me olemme olemassa yhteiskunnassa asiakkaita varten, niin tämähän on kaiken palvelutuotannon lähtökohta. Eli asiakkaiden tarpeiden tunnistamisesta lähtee se meidän palvelutuotanto ja sitten me toteutamme ne palvelut ja sitten asiakkaan arvio siitä, että kuinka hyvin nämä palvelut on toteutuneet ja vastanneet heidän turvallisuuspalvelutarpeisiin, niin se on meidän kannalta äärimmäisen tärkeä tieto. Se on osattava myös kääntää takaisin sinne meidän palveluprosesseihin suunnittelu- ja mitoitusperusteiksi ja tällä hetkellä me emme ole vielä ihan siinä tavoitetilassa, että me osaisimme sitä asiakaspalautetietoa kääntää takaisinpäin meille. Eli asiakkaiden palaute siitä, että
miten pelastustoimi täyttää sitä omaa yhteiskunnallista tehtäväänsä, on äärimmäisen tärkeää rakentaa se tietopohja kuntoon. Ja samoin tuossa Pauliina mainitsi siitä väestöpohjan palvelukysynnän tunnistamisesta. Me olemme myös pelastuslaitoksella tunnistaneet tämän äärimmäisen tärkeäksi tällaiseksi tietoperusteiseksi kehittämiskohdaksi. Eli meillä on oltava välineitä ja analyysimenetelmiä siihen, että me osaamme ennakoida eri aikajänteille sitä, miten palvelukysyntä esimerkiksi Etelä-Karjalan alueella elää ja muuttuu, ja sitten osaamme tehdä sitä vasten niitä tärkeitä ratkaisuja ja päätöksiä siitä, että mitä palveluita kenelle, millä aikajänteellä, millä HTV-resurssilla, niin nämä on kaikki erittäin oleellisia kysymyksiä, kaikki. Te olette selvästi nyt tekemässä semmoista kapinallista työtä kuin kyseenalaistamassa vanhaa toteamusta, että virka tuo viisauden. Eli ilmeisesti viisautta on jossain muuallakin kuin virassa. No, jos me siirrytään vähän erilaiseen tulokulmaan siihen asiaan, ja mä kysyisinkin Markolta, että et jos me tarkastellaan niin kuin ehkä materiaalisesta näkökulmasta, niin mitä tietoa me tarvitaan esimerkiksi nyt sitten pelastustoimen materiaalisessa tietojärjestelmässä? No, meillähän kun on se palvelutarve olemassa, niin me yleensä tarvitaan sen palvelun toteuttamiseksi jonkinnäköistä materiaalia. Ja se on aika isossa osassa niiden ihmisten ja sen toimintatapojen kanssa se materiaaliset ratkaisut. Ja siinä lähtökohtaisesti tällä hetkellä lähdetty sitä tietojärjestelmää tai materiaalista varoista tarkastelemaan sitä näkökulmasta. Eli se olisi niin kuin materiaalista strategisesta suunnittelusta sinne luopumiseen saakka. Ja sillä pystyttäisiin niin kuin hallitsemaan sitä tietoa, mitä on. Ja me tarvitsemme oikeastaan kahden näköistä tietoa sitä lähtökulmasta. Yksi on se näkökulma, jossa me tarvitsemme se suorituskyvyn ratkaisun näkökulmasta. Eli minkälaista materiaalia, paljonko ja kuinka kauan meidän pitää sitä suorituskykyä pitää, niin määrittäisiin ne määrälliset materiaaliset ratkaisut meille siihen suorituskyvyn tuottamiseksi. Ja siihen lisätään sitten vielä, se on yhden skenaarion, se mitä me päivittäin tarvitaan päivittäisessä toiminnassa, niin siitä meidän muodostuisi jonkinnäköinen tämmöinen inventaariotieto, mihin meidän pitäisi pystyä, että näin paljon meillä pitäisi materiaalia olla. Ja sitten toisesta näkökulmasta meillä katsottaisiin tällä hetkellä se tietojärjestelmä peilaa sitä tietoa, mitä meillä on olemassa siellä paloasemilla tai paloautossa tai erilaisissa käyttöpaikoissa. Ja sieltähän tulee eräännäköinen suorituskykyaukko sitten erolle. Ja sen aukon kuroon kasvamiseksi me tarvitsemme niin kuin tämmöistä sitten erilaisia toimenpiteitä. Sitten me tarvitsemme tilannetietoisuutta, materiaalista laatumäärä, sijainti, missä ne sijaitsevat, mitä käytettävyyttä ja sitten me tarvitsemme materiaalin ydintietoa, eli master dataa, jotta me puhumme samalla nimellä samoissa paikoissa eri viranomaisten kanssa. Me ymmärrämme, mikä on kriittistä, mikä ei. Siinä lyhykäisyydessä. Toi linkittyy mielestäni todella, todella hienosti siihen tavallaan arkihäiriötilanne. Tavallaan se skaalautuu erityyppisissä tilanteissa. Ylipäätään se meidän ymmärrys ja sitten toisaalta se ennakoinnillinen ote, että mihinkä ollaan menossa niin siinä arjessa tai mahdollisesti ollaan menossa niin siinä arjessa kuin sitten mahdollisesti niissä häiriötilanteissa. No sitten ehkä materiaalista semmoisen toisen tavallaan selkäranka-alueeseen siinä meidän toiminnassa, eli tietysti meidän henkilöstöön ja talouteen, jotka nyt pitää niin kuin ne pyörät pyörimässä. Jaana, millaista tietoa siellä tulee seurata ja miksi? Ja mä voisin ehkä sitä vielä vähän maustaa sillä, että voisi ajatella, että nämä on semmoisia asioita, mitä me nyt ollaan seurattu kyllä vuosikaudet ihan jo niin kuin lakisääteisten tehtävien, palkkojen maksamisten ja virkavapauksien myöntämiseen. Mitä lisää? Tarvitaanko sitä oikeasti lisää? Kyllä, kiitos ja hyvä kysymys. Todellakin tarvitaan lisätietoa, eli toimintaympäristössä on paljon asioita, mitkä vaikuttavat meidän henkilöstön määrään ja saatavuuteen sekä julkisen talouden tilaan. Ja sen takia meidän tarvii seurata kriittisiä asioita, jolloin meillä on aina suorituskyky kaikissa tilanteissa. Henkilöstö on se tärkein resurssi ja se tarvii rahaa taakseen. Se on se lyhykäisyydessä. Eli tuossakin korostuu selvästi oikeastaan se ennakoinnillinen näkymä, että ei vaan se, että nyt tuli tämmöistä rahaa, että mitäs nyt tehdään, tai nyt tämä ihminen jää eläkkeelle, mitäs nyt tehdään, vai että meillä on tulevaisuuden näkymä. Ehdottomasti, eli me tarvitaan ikärakenteista tietoa, ja silloin me voidaan katsoa 5 tai 10 vuotta eteenpäin ja nähdä, että meillä on joka vuosi, lähivuosina ja pidemmälläkin aikavälillä sitä henkilöstöä tekemässä sitä työtä. Juurikin näin, eikä pidemmällä aikavälillä. Ja ennakointi on se sana, ennakoiva talous ja henkilöstösuunnittelu. Kyllä. Joo, äärimmäisen mielenkiintoista. Mä uskon, että kaikki pystyy sen hahmottamaan tai sen ehkä jotenkin tavallaan ilmiselvyydenkin, mutta toisaalta selvästi siinä kehittämistarpeita on. No
nyt tässä hankkeiden aikana on selvitetty myös totta kai niin kuin meidän sidosryhmien ja ulkopuolisten toimijoiden tarpeita ja eri toimijoiden tarpeita osin, niin kertoisitko Heidi meille, että minkälaisia tietoja ja tietotarpeita nousi esille nyt sitten tämmöisen niin kuin tehokkaan ohjaus- ja hallintamallin määrittelyssä eri toimijoiden näkökulmasta, eli mikä vaikutti siihen, että mihin se nyt on muovautumassa? Joo, kiitos. Tämä on hyvä kysymys, nämä tietotarpeet. Ja ensinnäkin me lähdetään tietotarpeista liikkeelle siinä, että pelastustoimihan tuottaa joka päivä osana sitä peruspalvelutuotantoa on äärimmäisen tärkeää tietoa. Ja tämä tieto on meillä tällä hetkellä hajallaan ja sitä tietoa pitäisi pystyä jollakin tavalla yhdistämään yhdeksi kokonaiskuvaksi, jotta me ymmärrämme myöskin näiden tietojen välisiä riippuvuussuhteita. Meillä tällä hetkellä on siinä kokoamisessa vielä selkeästi tehtävää työtä jäljellä. No sitten jos ulotetaan se katsantokanta pelastustoimen ulkopuolelle, niin sitten tulee nämä meille tärkeät sidosryhmät. Silloin ensimmäisenä tarkasteluun puhutaan muun muassa sisäministeriön hallinnonalan muista toimialoista, viranomaisista. Sitten puhutaan sote-toimialasta, joka nyt tämän hyvinvointialueen järjestämismuutoksen osalta on meille hyvinkin keskeinen tiedontuottaja. Puhutaan järjestökentästä, puhutaan yrityksistä. Siellä on valtava määrä tällaista tiedollista yhtymäpintaa, jota meidän on kyettävä tehokkaasti integroimaan osaksi meidän peruspalvelutuotantoa. Ja siihen me tarvitaan tällaista automatisoitua toiminnanohjausjärjestelmää, koska se toimii nimenomaan tällaisena kytkevänä rajapintana. Mutta me annan tästä vielä Mika Lehtolalle lyhyen vastauspuheenvuoron. Mika selvitti tätä työtä erityisesti. Ole hyvä. Yes. Kiitos paljon. Heidi tosi hienosti mainitsikin noita otsikkotason asioita, mitä me meidän 10.4-hankkeen aikana lähdettiin tutkimaan ja miettimään. Mä voisin hieman avata sitä, että miten me lähdettiin tunnistamaan niitä ainakin pelastustoimelle tärkeitä tietotarpeita ja tietolähteitä. Me lähdettiin tällaisesta ajatuksesta, että luotaisiin tällainen toiminnallinen dashboard, tai suomeksi sanottuna kojelautanäkymä, ja lähdettiin ihan kysymään asiantuntijoilta, että minkälaisia tietoja he tarvitsis tällaiselle kojelautanäkymälle. Se, mikä mulla tuli nyt mieleen, kun on tässä paljon keskusteltu siitä, että pelastustoimi ei toimi yksin, ei toimita siilossa, vaan että asioita tehdään yhteiskunnalle, asioita tehdään kansalaisille, asioita tehdään ihmisille, niin se, mikä asiantuntijoiden oli he sitten miltä palvelutuotannon osa-alueelta tahansa, niin heidän toive oli, että tällaista kojelautanäkymää pystyisi mahdollisimman joustavalla tasolla muokkaamaan, jotta mun mielestä se kertoo siitä, että meillä kaikillahan on se meidän tietty visuaalinen silmä, miltä me halutaan, että meidän työpöytä näyttää, mutta ennen kaikkea se kertoo siitä, että me eletään muutoksessa tällä hetkellä. Toimintaympäristö muuttuu koko ajan, toimintaympäristöön liittyvät riskitasot muuttuu koko ajan, ja asiantuntijat oli mielettömän hienosti nähnyt sen, että Arikin tuolta kertoi, että sellainen keskiarvoratkaisu ei palvele välttämättä kovinkaan monta, joten sitä muokattavuutta tulee olla, ja jotta pystytään reagoimaan yhteiskunnan toimintaympäristön muuttuviin tarpeisiin. Tällaisia ajatuksia. Kiitos. Kiitos. Mulle tulee mieleen semmoinen tilanne myöskin ehkä liittyen siihen yhteistyöhön ja muiden kanssa yhdessä hengittämiseen, sen yhteiskunnan kanssa hengittämiseen, niin saattaa olla kai semmoisiakin tilanteita, että huomataan, että me tuotetaan sellaista tietoa, joka ei ehkä nyt meidän analyyseissä ole niin keskiössä, mutta jollekin muulle toimijalle, joka voi sitten osaltaan edistää myös meidän tavoitteita. Se saattaakin olla kultaa arvokkaampi tieto, vaikka se nyt ei ihan avointa dataa olisikaan, mutta semmoista dataa, mitä voidaan luovuttaa kumppanille. Ja sitten toisaalta taas toisinpäin myöskin, että saatetaan huomata, että hetkinen, että noilla saattaa olla tämän tyyppistä tietoa myöskin. Eli siinäkin se vuorovaikutuksen edut. No, jos me siirrytään tässä ehkä vähän seuraavaan teemaan tietyllä tavalla, semmoiseen jo niin kuin vähän lähdetään jo hieromaan sitä asiaa, että miten nyt tehdään. Ja puhutaan nyt siitä niin kuin tietojen keräämisestä
Me kaikki tunnetaan hyvin pelastustoimen organisaatio ja tavallaan se malli, missä me tuotetaan paikallisesti ja alueellisesti niitä palveluita, mutta sitten tiedetään, että tämmöisissä tietoon liittyvissä asioissa on ajoittain haasteet. Meillä on niitä keskusputiikkeja varsin vähän. Niin ehkä nyt sitten Alisa, en mä tiedä voiko sanoa, että oletko keskusputiikin edustaja, mutta sanotaan, leitetään nyt tämmöinen leimakirve sitten. Millaisissa prosesseissa pelastustoimen toimintaympäristöanalyysiä voitaisiin tuottaa, että meillä syntyisi tavallaan toisaalta alueelliselle tasolle hyvä, riittävä, toiminnallisesti järkevä kuva ja toisaalta valtakunnallisesti. Niin miten se niin kuin tehtäisiin? Aika isoja kysymyksiä esität, Arja, että miten se tehtäisiin, mutta lähdetään liikkeelle nyt vaikka siitä, että meillähän on itse asiassa, kuten tässä nyt on jo monta kertaa tämänkin puolen tunnin aikana esitetty, että me tuotetaan paljon tietoa. Me tuotetaan sitä tällä hetkellä vaan valitettavan pirstaleisesti eri puolilla. Eli me tehdään sitä runsaasti hankkeissa, me tehdään sitä yksittäisinä pelastuslaitoksina. Meidän yhteistyökumppanit, sidosryhmät, muut tuottaa tietoa, joka olisi meille hyödyllistä. Jos katsotaan vaikka sitä toimintaympäristöanalyysiä, mikä Kekin Tuulan kanssa tehtiin tämän suorituskykyhankkeen osana jo 2020 vuoden alkupuolella, niin siinä me tunnistettiin kyllä runsaasti paikkoja, mistä tietoa on saatavilla ja jota me voidaan jo hyödyntää. Mutta nyt päästään sitten siihen, että mikä meiltä puuttuu. Niin meiltä nyt, vaikka mä nyt tässä Arin sanoin jotain keskusputiikkia edustankin, niin meiltä edelleenkin puuttuu sellainen keskusputiikki ja prosessi, jossa nämä kaikki tiedot systemaattisesti, järjestelmällisesti ja reaaliaikaisesti tuodaan yhteen ja jossa me analysoidaan ja jalostetaan sitä tietoa käytäntöön. Eli nyt mä itse olen siis tuottanut toimintaympäristöanalyysiä kansallisella tasolla olemassa olevan tiedon perusteella, hyödyntänyt muiden tietolähteitä. Temppu, mikä meidän pitäisi seuraavaksi tehdä, on, että me seurataan tätä järjestelmällisesti ja koko ajan. Ei niin, että tiettyinä ajanhetkinä, tiettyinä vuosina, vaan että me tehdään sitä koko ajan ja me tehdään sitä eri tietolähteistä kerätyllä tiedolla ja luodaan tässä mielessä meille yhteistä tilannekuvaa koko ajan. Ja tilannekuva taas on sitten sellainen käsite, mikä meille varmaan kaikille on tuttu, että me tarvitaan sitä siellä ihan joka ikisellä keikalla, mistä on kysymys, mitä toimitaan. Kalajoen maastopalo on sellainen, mistä me on saatu hyvin paljon niin kuin konkreettia kättä pidempää siihen, että miten oleellisen tärkeää itse asiassa tilannekuvan luominen siellä onkaan. Sitten me tarvitaan alueellista tilannekuvaa. Mä sanoisin, että meillä on nyt tässä tarjolla ensi vuoden aikana ihan 1000 taalan paikka integroitua hyvinvointialueella siihen tiedon tuottamisen järjestelmiin ja tapoihin, mitä sosiaali- ja terveyspalveluissa tehdään. Meidän täytyy vaan olla siinä hereillä ja toimia. Ja uskaltaa avata omia toimintamalleja. Kaikki tieto ei välttämättä ole avointa, mutta kun se ei asu meissäkään se kaikki viisaus. Eli meidän täytyy uskaltaa avata omaa toimintaa ja uskaltaa myös avata sitä siinä mielessä, että niin kuin Ari sanoit, niin muilla saattaakin olla oleellisen tärkeitä informaatioita, joita meidän pitäisi osata hyödyntää. Ja sitten taas kansallisella tasolla, jos ajatellaan sitä, niin siellä meidän pitäisi pystyä tuottamaan sitten se suurempi kuva. Eli mitkä on ne trendit, mihin yhteiskunnassa ollaan menossa? Mäkin on mainittu tässä nyt jo monta kertaa vaikka se ikääntyminen tai ilmastonmuutos ja sen tuomat niin kuin selkeät muutokset meidän toimialan toimintaympäristöön. Eli nämä kaikki pitäisi pystyä kytkemään semmoiseksi linjakkaaksi prosessiksi. Ja mä ehkä sanoisin näin, että kyllä meillä tietoa on. Meillä on informaatiota ja dataa tässä valtakunnassa aivan hirvittäviä määriä. Mutta se, mikä meiltä puuttuu, on se tiedon analysoinnin, järjestämisen ja tulkinnan prosessi, jotta me saadaan se sellaiseen muotoon, että me voidaan sitä kaikilla eri tasoilla hyödyntää. Eli en mä vastannut nyt tässä siihen, että millainen sen tulee olla valitettavasti, koska siihen ei meillä ole vielä pelimerkkejä. Mutta nyt me tiedetään, missä meille on tietoa, ja me on tässä 2 vuotta eri tavalla sitä suorituskykyä lähestytty ja mitä meidän pitäisi olla tekemässä, niin ehkä se seuraava askel on se, että et nyt me luodaan meille se prosessi ja se keskusputiikki, mikä ikinä se sitten onkaan ja missä se sijaitsee, joka sitä systemaattista analyysiä tekee. Täällä chatista en malta olla nostamatta esiin. Täällä Toivo kysyy, joko olisi aika pelastustoimen analyysiyksikölle. Siihen, että Alisa pääsee vastaamaan, se jätetään se retoriseksi tässä kohtaa. Mulle piirtyy kuva siitä, että me tarvitaan ehkä, on tavallaan semmoinen niin kuin tietynlainen matriisi. Me tarvitaan paikallista, alueellista ja kansallista tietoa ja me tarvitaan myös eri aikaikkunoita. Me tarvitaan se ehkä tilannekuva, toiminnallinen tila, kun joskus saattaa olla hyvinkin lyhyt aika niin kuin maastopalokeississä. Sitten ehkä me tarvitaan
se vuoden mittainen ja ehkä sitten se 10 vuoden mittainen. Eli tavallaan siitä ehkä piirtyy semmoinen matriisi siitä, että millaisia tavallaan tietolajeja tarvitaan. Ja siitä ehkä ne prosessit alkaa rakentumaan. Mutta tarvitaanko me sitä tietoa lisää, Tiina? No joo, just olin niinku tuohon samaan aiheeseen niinku pyytämässä puheenvuoroa, että siis totuushan on se, että tällä hetkellä toiminnasta syntyy tosi paljon tietoa ja kertyy eri paikkoihin. Toki se on pirstaleista kyllä tällä hetkellä. Ja senkin takia se, niin kuin se tietojen jäsentely ja ryhmittely on tosi tärkeää siitä syystä, että sitten nähdään, että mitä meillä on, mitä meillä ei ole. Mm. Mutta sen lisäksi saadaan nostettua sieltä esiin semmoisia keskeisiä ja olennaisia tietoja, joita tarvitaan esimerkiksi ihan niin kuin lähtien sieltä strategisista tavoitteista niin kuin ohjaukseen ja sitten ihan sinne toiminnan tasolle. Että mitkä on niitä niin kuin ihan keskeisimpiä tietoja. Ja sitten me tarvitaan se, että me osataan löytää se kohdennettu tieto ja tehdä siitä johtopäätöksiä. Että se on ihan selkeästi se, että meidän pitää osata käyttää sitä kaikkea tietoa, mitä meillä on. Niin sellainen niin kuin tulevaisuus. Ja myöskin semmoinen näkökulma, että kun meillä on tämä kaikki tieto ja tulevaisuudessa vielä sote-tieto, niin se, että me voidaan luoda uutta tietoa jo sen olemassa olevan pohjalta. Eli välttämättä ei tarvita ihan hirveästi niin kuin uusia tietolähteitä, vaan se tavallaan tietojen yhdistäminen on siinä se avain. Mm. Paljon kuulee siitä, että tietoa maailma on täynnä tällä hetkellä, mutta toisaalta sitten taas voi tosiaan olla näin, että meillä on joku tavoite, mutta meillä ei ole tietoa siitä, että me pystyttäisiin ikään kuin, niin kuin menemään kohti sitä tavoite. Ei tiedetä, missä me ollaan sen asian osalta muuta kuin mututuntumaisesti. No entä sitten henkilöstö, talous? Millaista tietoa me tarvitaan, Jaana, siitä lisää? No hyvin paljon kaikenlaista todellakin, että on asioita, mitkä vaikuttaa todellakin siihen, että mikä se henkilöstön määrä ja saatavuus on, mikä on toimintakyky. Niistä kerätään todellakin tietoa jo ja taloudestakin, mutta löytää ne keskeisimmät tekijät, joilla me ehkä voidaan jopa ennakoida tulevaisuuteen. Et tietoa on paljon, mutta millä me voidaan katsoa sinne eteenpäin ja ehkä arvioida sitä tulevaa palvelutarvetta. Ja sitten myöskin alkaa siihen mallintamaan, että mitä se mahdollisesti maksaa. Eli löytää niihin suorituskykyihin myöskin sitten se hintalappu, että millä voidaan perustella rahoitustarpeita, jos tarvitaan lisää suorituskykyä alueella tai valtakunnan tasolla. Niin tietoa on, mutta todellakin se, että päästään katsomaan eteenpäin, niin se on se tämän hetken asia. Aivan keskeinen juttu. No, jos me mietitään sitten siitä eteenpäin ehkä tästä niin kuin vielä ehkä mennään siihen tavallaan materiaaliseen maailmaan, eli tavallaan siinä materiaalin hallinnan elinkaaressa siinä on tietoa. Miten sen tiedon avulla voidaan tukea pelastustoimen palvelutuotantoa erilaisissa turvallisuustilanteissa? Haluatko Marko? Kyllä, ja nyt jatketaan kompataan tästä edelliseen, eli se jakautuisi kahteen osaan. Se jakautuisi siihen ennakointiosaan ja sitten sen käytön tarpeeseen aikaiseen osaan, eli siihen akuuttitarpeeseen. Se ennakointiosa niin nimenomaan liittyy siihen varautumistarpeen suunnitteluun ja määrittelyyn ja sitten myös siihen, että mitä eri resursseja me tarvitaan esimerkiksi materiaalin kunnossapidon toimintavarmuuden ylläpitämiseksi. Toinen osa liittyy siihen sitten siihen akuuttitarpeeseen, eli millä me vastaamme materiaalisellakin sitä kysyntätarvetta, mitä meillä tuolla kentällä olisi tällä hetkellä tai huomenna aamuna tai jopa viikkojen päästä. Ja se liittyy siihen materiaalin saatavuuden hallintaan, siihen käytön hallintaan, jopa osaamisen hallintaan, että mitä voisimme materiaalia pystyä siirtämään ennakolta tai minkälaista osaamista meidän henkilöstö tarvitsemme sen materiaalin käyttämiseen. Oikein hyvä. Jos me mietitään nyt sitten, tässä on ollut esillä jo ehkä se teema siitä, että meillä on niillä tehtävillä syntyy erilaista tietoa, ikään kuin oheistietoa, joka on, jotkut on semmoisia, mitä pitää lainsäädännön vuoksi kerätä, jotkut on operatiivisesti tärkeitä siinä toiminnallisessa tilanteessa. Mutta sitten toisaalta tässä on ollut esillä se, että me tarvitaan myös lisää tietoa, niin miksi näistä eri tehtävistä ja tapahtumista on tärkeää kerätä monipuolisesti tietoa? Mietitään nyt sitten vaikka, että miten paljon ne on edellyttänyt resursseja tai mikä on se asiakaspalaute tai itsearviointi ehkä. Ehkä tämmöinen avoimempi kysymys tähän saa tarttua, Jaana tai Marko tai Pauliina esimerkiksi. Kyllä.
No jos vaikka aloitan, niin kuten Markokin tuossa jo toi esille, niin mallinnetaan niitä resursseja, tarkoittain henkilöstöä, kalustoa, materiaaleja, mitä eri tehtävissä tarvitaan, ja sitä kautta voidaan lähteä mallintamaan eri suorituskykyjen sitä niin kuin taloudellista arvoa tai hintalappua. Ja niin kuin toistakseni itseäni todellakin, että silloin meillä on parempaa tietoa, kun tarvii neuvotella rahoituksesta siellä paikallisella tai valtakunnallisella tasolla, niin näihin tekijöihinhän se kulminoituu sitten kuitenkin loppupeleissä. Toinen näkökulma, mitä siihen tulee se lisää, on se, että me ymmärtäisimme sitä, että mitä materiaalia me käytämme missäkin tehtävällä ja kuinka paljon. Meille muodostuu tietoperusta tulevaisuuteen. Tällaisessa tilanteessa me olemme käyttäneet näin paljon materiaalia. Eikä tämä materiaali meillä perustu sitten todelliseen toimintaan, eikä vain se pelkästään meidän olettamuksiin matkassa mukana. Että sieltä muodostumista numerollista dataa pohjaa myös matkassa mukana. Ja sitten myös se, että se rahoitus, miten se rahoitus voidaan kohdistaa. Meillä on tämmöiset materiaalipuutteet, niin miten me voidaan sitä rahoitusta kohdistaa, että me pystymme vastaamaan niihin suorituskykyihin. Joo, sitten jos meillä olisi se tapa kerätä systemaattisesti ja säännöllisesti sitä asiakaspalautetta, ja että tehtäisiin myös säännöllisesti itsearviointia niistä erilaisista tehtävistä ja suoritteista, ja saataisiin nämä tiedot yhdistettyä, niin tämä auttaisi meitä kyllä niin kuin tunnistamaan semmoisia yksilöllisiä palvelutarpeita, mutta sitten myös niin kuin meidän palveluissa ja prosesseissa niitä erilaisia kipupisteitä ja kehittämiskohteita, ja sen myötä sitten niin kuin tehostamaan sitä meidän työtä ja työn vaikuttavuutta. Haluaako linjoilta joku täydentää esimerkiksi Jani tuosta asiakasnäkökulmasta, tuosta mistä Pauliina puhui? Heidellä nousi käsi pystyyn, mutta ehkä tässä Janille varaisi, jos haluat täydentää tuohon vielä asiakasnäkökulman. Joo, kiitos. Ehkä kiitos, jos asiakasnäkökulmassa miettii, niin kuin, että kyetään ohjaamaan asiakkaita oikeiden palvelun piiriin, ja palveluketjut on sujuvia tehokkaita, niin on tämä ihan keskeistä, että meillä ne tarvittu tietoa on käytössä, ja sitten myös ne meidän tuottamat interventiot on mahdollisimman oikea-aikaisia etupainotteisia, jotka on suoraan niitä vaikutus sinne palvelun tuottamisen kustannuksiin sekä yhteiskunnallisesti niihin haittakuluihin ja sen tyyppisiin muodostuksiin. Ja sitten se, että asiakas saa nopeammin sen avun ja oikean avun, ja ne myös sillä asiakaspinnassa asiakkaan palvelutuotannossa haitat ja sitä kautta myös nyt vähäisemmiksi. Joo. Ehkä tässä on luontava kohta siirtyä eteenpäin, miettiä, että taas valottaa asiaa uudesta näkökulmasta, eli tavallaan semmoista hyötynäkökulmasta. Nyt tietysti me ollaan puhuttu paljon ylevästi yhteiskunnasta ja asiakkaista ja näin poispäin, mutta siirretään ehkä tässä kohti loppua vähän fokus siihen pelastustoimeen, siihen meidän omaan kenttään ja tavallaan, niin kuin, koska sieltähän tämä kaikki kumpuaa, että näitä asioita ryhdytään tekemään tai ei ryhdytä tekemään perustuen siihen, että miten se oma kenttä kokee ja ehkä ennen kaikkea nyt johto, joita myöskin linjoilla toivottavasti tänään paljon on. Ehkä tämmöinen laajempi, yleisempi kysymys, että mitä kaikella tiedolla tehdään? Te olette osin siihen vastanneet jo. Heidillä taisi käydä käsi pystyssä tuossa noin, niin sen lisäksi, mitä nyt on todettu, mitä tällä kaikella tiedolla tehdään? No kiitos äärimmäisen taas laaja ja varmasti haasteellinen kysymys vastattavaksi, mutta kyllä me sillä tiedolla nimenomaan peräänkuulutamme laatua ja vaikuttavuutta meidän palvelutuotannossa. Eli sitä varten pelastustoimen tulee olla mukana kehittämässä näitä ratkaisuja, joilla sitä tietoa saadaan hyötykäyttöön ja opetellaan olemaan ennakoivia. Ja ehkä nostasin vielä tuohon edeltäviin hyviin puheenvuoroihin sen oppimisen tulokulman. Eli pelastustoimihan on ainut toimiala Suomessa, joka kerää onnettomuuksiin liittyvää tietoa. Ja niihin onnettomuuksiin liittyy aina vahva oppimisen tulokulma. Mitkä riskit niissä ovat olleet läsnä? Mitä niistä riskeistä ja sen ihmisen omasta osuudesta tai toimintaympäristön osuudesta osataan irrottaa analyyttisesti tarkasteluun ja valtakunnan tasolla miettiä, että miten sitä palvelukyvykkyyttä sitten käännetään vasten tätä kertyvää tietoa. Sitä kukaan muu toimiala ei tee meidän puolesta, jos me itse tee tätä työtä. Ja tämä data on meille myöskin hyvin arvokasta, eli niin kuin Ari tuossa hyvin aikaisemmin vastasikin, niin joku muukin toimiala tarvitsee tätä meidän tuottamaa tietoa ja käyttää sitä hyväkseen sitten, jotta saa itse sen palvelutuotantonsa kautta yhteiskuntaan ja asiakkaalle mahdollisimman optimoituja vasteita.
Mutta tämä kaikki edellyttää sitä, että meillä on palveluprosessit kunnossa ja niitä osataan tietoperusteisesti johtaa. Ja sinne tarvitaan näitä erityyppisiä ratkaisuja ja niiden yhdistelmiä. Ja toiminnan ohjausjärjestelmä on yksi niistä, joka pystyy integroimaan eri palvelutuotannon osa-alueita ja näitä tietolähteitä toinen toisiinsa ja rakentamaan tällaista kokonaisarkkitehtuuria ja samalla varmistaa myös sen pelastustoimen palvelutuotannon kytkettävyyden muihin toimialoihin. Eli tässähän täytyy esimerkiksi alueella ottaa tällainen maakuntapalvelualustana ja tällainen ekosysteemiajattelu enemmänkin kuin sitten vaan miettiä niin kuin sisäänpäin kääntyen, että miten me ratkomme tämän asian. Kyllä siinä täytyy kysymyksen olla, että miten me yhdessä ratkomme tämän tiedolla johtamisen kokonaisuuden. Niin mieleen tulee esimerkiksi vaikkapa vakuutusyhtiöt, kun mainitsit tuon onnettomuusdatan. Voisin kuvitella, että meidän sektorilla on paljon sellaista tietoa, mikä heidän toimintaan voisi hyödyntää ja vice versa, eli heillä taas vastaavasti paljon semmoista tietoa. Että siinä on ehkä semmoinen aika luontainen yhteys. No entäs täältä studiosta? Mitä tiedolla tehdään? No henkilöstön näkökulmasta niin tärkein meillä on varmistaa se, että meillä on kaikissa tilanteissa ja kaikkina aikoina riittävästi resursseja, riittävästi tekeviä käsiä, koska henkilöstövaltaisella alalla ihmiset on ne, jotka tulipalot sammuttaa ja kouluttaa ihmisiä turvallisuuteen. No talouden näkökulmasta edelleenkin tutkittua tietoa tarvitaan, jotta me voidaan perustella niitä päätöksiä sekä perustella rahoitustarpeita. Ja tietenkin tärkein on myöskin se toimialan pystyä todentamaan, että mihin ne yhteiskunnalliset verovarat kohdentuu, mihin toimintaan. Ja saada myöskin sitä kautta sitä läpinäkyvyyttä, niin nämä kolme nostaisin tärkeimpänä. Materiaalin näkökulmasta sitä voisi tarkastella sitä ikkunasta, että millä me pystymme vastaamaan sillä kysyntätarpeesta, missä meillä tarvitaan materiaalia, mistä se on saatavissa ja kuinka pitkäksi aikaa meillä niin kuin riittäisi. Sitten meillä on se yhteinen ymmärrys, se ydintieto, että me keskustelemme Helsingistä Ivaloon saakka samalla termillä, me ymmärrämme samalla asian, jonka kautta me voimme sitten myöhemmässä vaiheessa, kun meille kerääntyy sitä materiaalin kulutustietoa niissä pelastustoimen tehtävistä, ennakoiva tehtävistä, me voimme sitten kehittyä analyysimenetelmillä, keinoävyllä muutakin ohjata sitten meidän sitä tuotantoprosessia, sen suunnittelua ja varautumistarpeen määrittelyä. Ja sitten meihin voi liittyä muut viranomaiset ja me voimme liittyä muiden viranomaisten järjestelmiin, jolloin me pystytään muodostamaan pelastustoimintaan osallistuvien organisaatioiden yhteinen tilannekuva. Puhut oikeastaan semmoisesta niin kuin yhdenmukaisuudesta monellakin tavalla. Ja ehkä siinä on tiettyjä askeleita, mitä pitää ottaa, tehdä toimenpiteitä. Ja kuvasit sitä, että mitkä ainakin ne työnkohteet siellä niin kuin materiaalisen varautumisen tai materiaalisen tarkastelun niin kuin näkökulmasta on. Mitä muita toimenpiteitä meidän pitää tehdä, jotta niin kuin, eri toimijoiden välillä olisi yhtenäiset tiedot? Osaako Tiina vastata? No joo, tästä tietopohjan näkökulmasta myöskin nostaisin sen tietojen hyödynnettävyyden. Iso osatekijä on se, että ne on yhdenmukaisia ja luotettavia. Ja tokikin on tärkeää ensin tunnistaa ne semmoiset niin kuin keskeiset tiedot, esimerkiksi joita käytetään mittaristoissa niin kuin lähdeaineistoina, ja joita niin kuin analysoidaan ja joiden avulla ohjataan toimintaa. Niin näiden niin kuin luotettavuuden ja yhdenmukaisuuden varmistaminen olisi ihan se semmoinen niin kuin ensimmäinen askel, että tiedetään, että mistä se tieto muodostuu ihan pelastustehtävissä lähtien lähtöviiveistä, tavoittamisviiveistä, materiaaleista ja näin, että kaikki niin kuin tietää, että kuinka se tieto muodostuu ihan siellä niin kuin toiminnasta ja sitten siitä eteenpäin, kuinka sitä käsitellään ja kuinka siitä muodostuu niin kuin tämmöinen mitattava asia. Ja tosiaan se tiedon niin kuin läpinäkyvyys ja se, että se on dokumentoitu ja kuvattu niin kuin ensivaiheessa niiden keskeisten tietojen osalta, niin se olisi niin kuin olennaisen tärkeää. Tässä en malta olla toteamatta ehkä erityisesti tavallaan semmoisessa, niin kuin, jos mietitään operatiivista tilannetta, niin varmaan koulutuksella on aika iso merkitys siihen, että mitä kirjataan, miten kirjataan, että siitä muodostuu yhdenmukaista. Muistan toiselta sektorilta omasta operatiivista pimeästä historiastani, että kovasti siellä koulussa opetettiin, että laita täppä tuonne ja tee noita luokittelua ja sitä, tätä ja tota. Ja sitten kun se ei koskaan kuitenkaan siinä omassa käytännön työssä, kukaan ei siitä raippaa antanut tai potkinut siitä, että et nyt
laittanut sitä luokittelutietoa, vaan se oli ehkä joku kaukana oleva joku analyytikko, joka ehkä sillä joskus jotain teki. Eli tässä on varmaan vielä myöskin sitten ehkä osin voi olla, että teknologia jatkossa meitä siinä helpottaa. Tai sitten oikein suunnitellut tietojärjestelmät, ne kannustaa tuottamaan semmoisia tietoja, jos me nyt puhutaan niin kuin siitä operatiivista tiedosta, mitä tuotetaan. No siitä me voitaisiin oikeastaan hypätä semmoiseen teemaan vielä ehkä pikkasen taaksepäin. Eli Alisa, kun puhuit tästä kansallisen tason tilannekuvasta, ja niin ehkä yhdessä minun kanssa olet niitä suurimpia taivaanrannan pensseleitä käyttänyt tässä näin huitonut, että mitä tapahtuu maan ja avaruuden välillä. Niin haastan ehkä sinua avaamaan ehkä sitä, että miten sitten tällainen kansallisen tason tilannekuva ilmiöt ja ehkä pidempi perspektiivi kytkeytyy sitten ihan siihen yksittäiseen onnettomuustilanteen pelastustoimintaan siinä tai vaikka siihen paikalliseen onnettomuuksien ehkäisytyöhön. Eli miten nämä niin kuin keskustelee, koska eihän me varmaan papereita ja ilmiöitä tehdä vaan niin kuin papereiden ja ilmiöiden vuoksi. No toivottavasti ei tehdä ihan pelkästään papereiden vuoksi, vaikka tutkijat aika usein tuntee näin tekevänsäkin. Mutta itse asiassa tässä on nyt aivan upeita vastauksia tähän tullut. Marko ja Tiina ja Jaana, kaikki on osaltaan vastanneet tähän jo monta kertaa. Eli se, että kun meillä on ajantasainen tilannekuva siitä, että mitä me tarvitaan, olkoon se henkilöstö, olkoon se meidän materiaalisia resursseja tai olkoon se vaikka niitä meidän tietojärjestelmiä ja tietoa, mitä me tarvitaan, niin sehän itse asiassa hyvinkin suoraan vaikuttaa jokaisen pelastustehtävän hoitamiseen tai joka ikisen onnettomuuksien ehkäisytilanteen, olkoon se koulutusta tai kampanjaa tai jotakin muuta suunnitteluun ja toteuttamiseen. Eli meidän täytyy tietää, mihin me tähdätään. Mikä on se, mitä me tavoitellaan ja mitä me ollaan tekemässä? Eli jos nyt ajatellaan pelastustoimintaa ja niitä tehtäviä, joista meidät yleensä tunnetaan, voihan hyvinkin olla, että tulevaisuudessa jonkun tietyn tyyppiset tehtävät loppuu kokonaan. Jotain uusia tulee tilalle mahdollisesti. Jos meillä on ymmärrys siitä, että mihin ollaan menossa suurissa trendeissä ja pikkuhiljaa pudotellaan sitä lähemmäs sitä meidän pelastustoimintaa, niin me osataan jälleen kerran sen henkilöstön tai meidän kaluston tai jonkun muun kautta varautua siihen, että meillä pitäisi olla vuoden päästä tällaiset, mitä meillä ei nyt ole. Vaikka siellä Kalajoen maastopalolla, kuinka monta kilometriä tarvitaan letkua ja kuinka monta letkuliitintä tarvitaan, kun vähän runsaammalle hehtaarialalle pistetään sitä sammutusta. Tai onnettomuuksien ehkäisytyössä, mitkä on ne teemat, mihin meidän täytyy tulevaisuudessa pureutua, mitkä on ne, mihin nyt tarvitaan, että alkaako olla kaikilla nyt se palovaroitin jo, ja ne tarkastetaankin, mutta mitkä on ne muut asiat, mihin meidän tulee niin kuin kiinnittää huomiota, että onko se turvallisuuskäyttäytyminen liikenteessä nyt sitten tai joku muu tämän tyyppinen teema, mitä meidän pitäisi niin kuin nostaa seuraavaksi, eli sieltä ne pikkuhiljaa laskeutuu ikävästi taikka toivotusti meidän jokaisen niin kuin arkipäivän työpöydälle. Mä olen joskus eräässä esityksessä kuullut yhden meidän ehkä johtavista tulevaisuuden tutkijoista. Voisi olettaa, että hän tuottaisi hirveän akateemisen näkymän, mutta hän piirsi kaksi kuvaa, jossa oli käyrä menneisyydestä nykypisteeseen, ja sitten hän sanoi, että tulevaisuus voi olla sellainen, että se jatkuu pisteinä tuonne kovin ylöspäin tai ehkä samalla trendillä tai sitten mennäänkin vähän alaspäin, riippuen nyt siitä asiasta. Se on yksi tapa tarkastella tulevaisuutta, mutta toinen tapa tarkastella tulevaisuutta, hän näytti tämän saman käyrän siihen nykyhetkeen asti, mutta sen jälkeen siellä oli vihreä elefantti, kukkasia ja auto, josta tuli pakokaasu, ja ne oli semmoisia lapsen piirtämiä, mikä kuvasi aika hyvin sitä, että myöskin sellainen tulevaisuus, missä ne pelisäännöt muuttuu yksinkertaisesti. Saattaa olla joku kysymys, mikä ennen oli maailman tärkein meidän toimialalle, niin voi ollakin, että jatkossa sun, jos ei se nyt ole vihreä elefantti, niin ainakin ehkä vähemmän tärkeä sitten tavalla tai toisella. Me ollaan aika kattavasti nyt tässä keskustelussa mun mielestä valotettu moniulotteisesti. Täällä on chatissa ja vielä olisi kysymyksiä varmasti vielä läpikäytäväksi, mutta täällä on chatissa tullut aika paljon erilaisia huomioita ja pyydän teitä kommentoimaan. Tässä kohtaa ehkä sana on vapaa. Mä yritän myös silmillä katsoa sinne etäosallistujien tai etäpanelistienkin suuntaan. Täällä on todettu muun muassa näin, että ikääntyminen ja ilmastonmuutos on isoja trendejä, niin myös esimerkiksi maahanmuutto, pääkaupunkiseudulla vieraskielisiä on jo melkein
20% väestöstä. Tämä on varmasti asia, mikä vaikuttaa kaikkiin pelastustoiminkin tehtäviin. Mutta ehkä yhteen kysymykseen, mikä erityisesti täällä nousi ja sai tukeakin ja kompattiinkin, että tietoa pitää erityisesti käyttää siihen, mikä on pelastustoimen tehtävien todellinen vaikuttavuus. Ja sitä on kompattu myös. Eli tavallaan, että tämä olisi erityisen tärkeää. Eli tehdäänkö edes asioita oikein tai edes oikealla tavalla. Varmaan on niin, että ne meidän niin kuin perinteiset toiminnot on ehkä aika itsestään. Ne antaa suoraan palautetta, nyt tosi karkeasti yleistettynä. Se, että sammuuko se tulipalo, niin kyllä me näemme, että se sammui tai ei, tai onko se ihminen pelastettu ja hengissä, niin se me niin kuin pystyy havaamaan. Se on aika semmoinen foolproof palautejärjestelmä. Mutta sitten yhä useammin tilanteet ei välttämättä olekaan niitä, kun me puhutaan turvallisuusviestinnästä tai puhutaan valvonnan vaikuttavuudesta, niin se onkin jo kompleksisempaa ja perustuu ehkä semmoiseen perimätietoon, että näinhän se menee, näinhän se aina on ollut, mutta ehkä, katson tässä Pauliina, ehkä ne ihmiset ei aina toimikaan sillä tavalla niin kuin me oletetaan ja tiedetään. Joo, kyllä. Siinä korostuu tavallaan se, että se asiakas pitäisi nähdä jonain muuna kuin suoritteena, että pitäisi nähdä niin kuin aktiivisena toimijana ja niin kuin se asiakkaan oma osallisuus ja osallistumisen erilaiset mahdollisuudet, niiden merkitys korostuu, että koska pelkkä passiivisesti kerätty tieto ja tutkittu tieto ja asiantuntijanäkemys ei riitä, vaan niin kuin tarvitaan sitä asiakkaalta kuultua tietoa ja asiakkaan niin kuin itse sanottamaa tietoa ja se auttaa meitä myös niin kuin löytämään niitä piileviä asiakastarpeita ja semmoisia, ja kohdentamaan sitten niitä palveluita silleen, että se ei, mennään sinne juurisyihin, eikä siihen niin kuin oletettuun näennäiseen tarpeeseen, vaan kohdennettaisiin sitten just niille, ketkä tarvii niistä oikeita palveluja. Mitenkäs panelistit muutoin? Nouseeko teillä ajatuksiin nyt tavallaan semmoista, että joo, että tämän toiminnon osalta tai tämän osa-alueen osalta nimenomaisesti vaikuttavuusdata olisi tärkeää meidän kehittää, ensisijaisen tärkeää nyt seuraavaksi? Tiina täältä studiosta ja sitten Heidi linjoilta. Joo, voisin ihan silleen lyhyesti vaan sen itse ajattelen näin niin kuin tästä näkökulmasta sen, että ensin meillä täytyy olla niin kuin määriteltynä se, että mitä me tavoitellaan. Esimerkiksi niin kuin yhteiskunnallisen vaikuttavuuden osalta tai sitten niin kuin asiakasvaikutuksista ennen kuin me voidaan määritellä, että mitkä tiedot kertovat siitä asiasta. Eli se täytyy tehdä vähän niin kuin molempiin suuntiin siinä suhteessa. Eli ei voida tietää, onko joku toiminta vaikuttavaa, jos ei me tiedetä, mitä me tavoitellaan. Eli niin kuin siitä lähtökohdasta. Ja sitten, koska meillä on niin paljon dataa, niin on ihan mahdollista, että pystytään niin kuin hyvinkin valjastamaan se jo olemassa oleva tieto siihen, että kun sitä yhdistellään oikealla tavalla, niin saadaan sieltä niin kuin se haluttu vastaus, tai siis vastaus siihen haluttuun kysymykseen. Mutta että se menee niin kuin semmoisen isomman kehän määrittelyn kautta. Niin, monesti ehkä näkyy myös sitä, että me määritellään meidän tavoitteet meidän olemassa olevan datan kautta, joskin ehkä sen pintatasan kautta, eikä tuon tason, mistä puhut. Eli tavallaan ei me voida määritellä sellaisia tavoitteita, kun ei me saada siitä tietoa. Onko se niin päin vai onko se oikeastaan niin päin, että määritellään tavoite ja sitten selvitetään, että mitä tietoa me tarvitaan sen hankkimiseksi. Mm. Ja silloinkin voi olla, että meillä itse asiassa on se tietovaranto jo olemassa, kun vähän luovasti vaan toimitaan. Mutta Heidi, ole hyvä, jatka tästä. Joo, kiitos. Aika luontevasti kytkeytyy tähän edeltävään puheenvuoroon. Eli pelastustoimen pitää kyllä määrätietoisesti rakentaa kyvykkyyttä, tutkia dataa ja havaita sieltä tällaisia vaikeasti havaittavia ristiinilmaantuvuuksia ja keskinäiskytköksiä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meillä pitää olla sellaiset analyysityökalut ja sellainen pohjarakenne olemassa, joka mahdollistaa tällaisen analyysikyvykkyyden systemaattisen rakentamisen sekä sitten herätetiedon muodostamisen sen analyysin perusteella. Eli meillä pitää palveluprosesseihin olla kytkettävissä tällaista suorituskykyä, että jos esimerkiksi tietyt kynnysarvot, hälytysarvot ylittyy, niin me osaamme sitä tietoa liikutella päätöksenteon ja ratkaisun teon tueksi automaattisesti ilman, että siihen kytketään taas sieltä perustyöstä henkilöresurssia, joka lähtee sitten tekemään sitä työtä. Ja se silloin johtaa tällaiseen kankeaan järjestelmään ja myöskin päällekkäisiin toimeksiantoihin. Eli tällaista automatisoitua analytiikkakyvykkyyttä me ilman muuta tarvitsemme, ja se tarkoittaa sitä, että silloin pelastustoimen pitää jo olemassa olevista analyysiratkaisusta niin kyetä valitsemaan itselleen ne kaikkein parhaiten soveltuvat ja testata niiden toimivuutta käytännössä. Tämä on myös tärkeää siinä mielessä, että toimintaympäristön ennakointi
muuttuu entistä vaikeammaksi. Muutokset on koko ajan nopeutuvia ja ne menee kerroksittain eri tilanteissa. Tämän kokonaisuuden hallinta edellyttää sitä, että se teknologia valjastetaan oikeasti meille sellaiseksi keskeiseksi suorituskyvyksi, joka antaa sitten meille liikkumavaraa tämän tyyppisissä tilanteissa ja auttaa kohdentamaan ne palvelut ja henkilöstöresurssin käytön sellaisiin tilanteisiin, joissa niitä kaikkein oleellisimmin tarvitaan. Tuosta voisi ehkä juontaa sellaisen tietyn tyyppisen loppukaneetin tai johtopäätöksen tietyllä tavalla, että me tarvitaan tietoa ennen kaikkea siksi, että heikkojen tai väärien päätösten hinta on jatkossa yhä suurempi. Eli meillä on pienempiä marginaaleja ikään kuin korjailla niitä. On ne sitten kauaskantoisia päätöksiä, niin kuin vaikkapa meidän HX-hävittäjähankkeita tai sitten ihan niissä operatiivisissa tilanteissa. Ja sen vuoksi me tarvitaan tietoa erityisesti. Niin kuin aina, kaikissa hyvissä keskusteluissa aika loppuu kesken. Joskin tämän tavoitteena varmasti on ollut ennen kaikkea nyt herätellä meitä kaikkia siihen, että millä tavoin se tieto voi pelastaa ei vain pelastustoimen tai ihmisiä Suomessa, vaan maailman. Ja tästä onneksi nyt on olemassa ja tulossa lisää aineistoa, mihin kaikki voidaan perehtyä, opiskella ja jalkauttaa sitä siihen meidän omaan toimintaan. Kiitän lämpimästi kaikkia panelisteja ja ennen kaikkea kiitän yleisöä aktiivista osallistumista keskustelusta. Ja tässä vaiheessa ehkä minulla on hyvin kiitollinen tehtävä kertoa siitä, että seuraavaksi siirrytään siis lounaalle ja sen jälkeen sitten ohjelman mukaisesti jatko. Oikein paljon kiitoksia kaikille panelisteille, oikein paljon kiitoksia kaikille osallistujille ja hyvää joulun alusaikaa, joulun odotusta kaikille meidän puolesta. Kiitos. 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 Kiitos.